milloin se on auki? Tietääkseni Puolustusvoimaan lippupäivänä 4. kesäkuuta. Miltä siellä sisällä näyttää? Se oli vanhan näköistä ja semmoista, siihen aikaan varmaan tosi hienoa, nykyaikaisille ehkä vaatimaton. Tiedätkö miksi se vaunu on tänne rautatieasemalle tullut? Tämä vaunu on aikanaan Suomen sotamarsalkka Mannerheimin yksityiskäytössä ollut tämmöinen edustusvaunu, millä hän sitten liikkui paikkakunnalta toisille ja missä sitten hän kestitsi eri henkilöitä. Muun muassa sitten tämä Adolf Hitlerkin hänen vieraana tuossa vaunussa on käynyt. Onko ehdottomasti tutustumisen arvoinen paikka? Kyllä se kerran elämässään.